Oho. Joo. Tässä on nyt mennyt pari tai yksi päivä. Ainakin kokonainen yksi päivä ilman vlogittelua. Mutta se johtuu siitä taas, että yksinkertaisesti on ollut niin loppu. Ei ole vaan jaksanut. Siis eilen mä en ollut koneella sekuntiakaan koko vuorokauden aikana. Tai no itse asiassa toi on väärin sanottu, koska kyllähän mä olin aamuun asti kuitenkin editoimassa, joo, ei se, en mä tohon. Ei se siitä, mä pääsin tänään nyt kunnolla ekaa kertaa töihin. Nyt niinku näiden joulupyhien jälkeen. Ja täytyy sanoa, että kyllä oli virkistävää. Koska eilinen oli niin semmoinen loppu, niinku ei mitään virtoja mihinkään. Tänään mä heräsin, meinas alkaa sama fiilis, ettei jaksaisi mitään. Mut sit mä lähdin töihin ja nyt mä oon silleen, niin kun, ettei sitä väsymystä olisi enää ollut. Ja niin kun, silloin justiin kun se on pahimmillaan, niin kannattaa vaan rupea tekemään jotain. Se auttaa. Mihin mä teidät nyt laittaisin? Laittaa teidät niilokaappiin. Tällä tavoin. Joo. Niin katsotaan mitäs kaikkea mun jäi kaupasta haaviin. Kävin kaupassa jo tossa sitten viimeisteeksi. Jotain aivan uutta. Mä näin nää tuolla Prismassa ekaa kertaa silloin, siinä mun videollakin näkyy. Niin tämmönen salaattisekoitus uusi avuttomalle. Niin aivan paras juttu. Mä kokeilen tätä. Eipä tarvitse enää itse silppuu mitään. Tosi tyhmää totta kai. Mun nyt toi täytyyhän toi nyt testata. Sitten totta kai kivikylän jauheliha pihviä. Paras pihvi mitä on. Tämä on parasta. Aivan niinku heidän lihapulla ja nämä pihvit, niin nämä on sieltä 80-luvulta, kun oli T-kaupan oma tuote, missä oli lihapullia ja jauhelia pihvejä. Niin näillä on ihan taatusti sama resepti. Nämä on yhtä semmosia pieniä ja ohuita ja tavallaan kovia. Just sellaisia kuin pitää, ei niinku ne euron pussipihvit. Nehän on ihan kauheita mössöä. Noi on ykkösiä. Ja Kivikylän sit noi lihapullat kanssa. Menee ihan täysin samaa kategoriaa, eli parasta. Sitten tuli 50-prosenttisena reissumiestä. Ja siksi miksi mä ostin tällaisen vanhaksi äkkiä menevän, niin on se, että minä lähden nyt perjantaina uutena vuotena niin Hyvinkäälle ja juhlistan uutta vuotta siellä. Sitten mä ostin tämmösen, mikä menee testiin. Ja minkä kanssa mä syön sit noin ton valmiin salaatin, tai en mä varmasti kokonaan syö, mutta kuitenkin tämmösen ostin. Pakkaistuote. Vinduksen lehtipihvi maustevoilla. Mä epäilen vähän, että se nyt ei ihan tältä tuu näyttämään, mutta tämähän on ilmeisesti tarjoiluehdotus. Kokeillaan. Mä en laita sitä, itse asiassa kyllä mä laitan sen vielä pakkaseen, mulla on niin nälkä, että mä en malta odottaa. Joo. Sitten tuli toinenkin pakkanen, tämmönen sweet sour chickeni. Mä tiedän, että tää on hirveän tumma tää kuva. Sieltä kun te olette siellä kaapissa, niin sinne ihan kaikki valo tuu. Eikä varmaan mikään taustavalokaan auta yhtään asiaa, mut joo. Tämä syö varmaan vähän ajan päästä. Mut mä syön yhden tällaisen taas sitten saarioisen pizzan. Mä ostin sieltä kaksi, koska mä ajattelin, että perjantai aamulla mä vedän kans tämmösen sitten ennen kuin mä lähden tonne reissulle. Niin, joo, tää menee nyt tonne. Sitten mä ostin porkkanoita, koska porkkanoita kilpaa aina pureskella. Mites muuta? Juustomatiikkaa tuli kans tämmönen pikkupaketti. Justiinkin sen takia, että mä lähen kohta. Niin, mähän saan näitä tuplaten, kun mä pistän aina nää halki tästä keskeltä. Niin sieltä tulee ihan reilusti sitten sitä juustoa. Siinäkin on pieni säästövinkki. Sitten on Nessulla kepukkaa. Se on ollut nyt pari päivää ilman kepukkaa. Se on vähän raivona. Se saa kepukkaa. Sitten mä ostin sille seepaa, koska
sitä Rainbowta ei voi yksinkertaisesti, se ei ole syömäkuntoista, se on liian löysää, niin se pasakissa. Sebo. Sitten mä ostin tämmösiä noita javelia vihveä varten. Pitkästä aikaa Windowsen mikrovalmiita. Mä muistan, kun nämä maksoi joku euro. Nyt nämä maksaa euro 87. Sillä hinnalla saa 3 pussia tavallisia ranskalaisia. Ihan oikeesti. Mut ostinpa nyt vaan, koska miksei. Koska mä oon niin saatanan rikas jo. Sitten kurkkumaan. Sitten on vispipuuro, eli tämä on oikeaoppisesti marjapuuroa. On ymmärretty vispipuuro. Vispipuuro on eri asia. Selvä. Ei oo kyllä mulle ollut. Sitten kotleria. Mä oon kyllästynyt metukkaan, niin nyt sitten vähän tuommoista vaaleita makkaraa välillä. Seepa. Ja maito. Niin muuten tästä. Mä en tiedä, teiks mä videon. Mä ostin tämmösen älyttömän maidon. Tämmösen 1,75 litraa. Tämmösen vapaan lehmän kehyt maidon. Ei tässä ole mitään eroa tavalliseen. Tää on vaan kallista. Ja tää on älyttömän kokoinen. Mutta tää mahtuu tohon maitohyllylle jääkaappi ihan hyvin. Ettei se ei ole sen ihmeellisempi. Joo. Mut siis. En tiedä. Kai toi on ihan hyvä juttu. Joillekin vapaille. No niin, mutta sitten tässä oli hauska juttu, kyllä se täytyy kertoa. Kohti hiilineutraalia maitoa. Tämä on siis Valiolta, siis helsinkiläiset sekopäät, joo. Suurin osa maidon hiilijalanjäljestä syntyy rehun viljelystä ja lehmistä. Tavoitteemme on nollata hiilijalanjälki vuoteen 2035 mennessä. Ymmärtääks ne, miten älyttömän tätä kuulostaa? Jos ne meinaa nollata hiilijalanjäljen, niin sittenhän ei ole lehmiä. Ei ole lehmille tarkoitettua ruokaa, sitä rehua. Mistä ne meinaa maitoa sit saada? Niin no. Täytyy sanoa se, että eihän näissä nykyäänkään ole mitään lehmän kuvaa, että ei, niin, en tiedä mitä meille sit juotetaan, jos ei se sitten lehmää, enää lehmästä tulevaa maitoa ole. Joo. Mutta joo, tosiaan. Hienoa siellä Helsingissä. Te olette idiootteja. Siinä se tuli. Niin, ja sanoinko mä tämän jo? Joo. Vissykkä. Joo. Joo, ihan älytön. Siis toi on niin sairasta toi. Tää nykyajan sekoilu. Siis joka puolelta sekoillaan. Mitä hullumpi juttu on, niin sitä menestyneempi se näyttää olevan. Siis ihan sairasta. Ja nyt sitten tuli joku uudet vaalit, lisää byrokratiaa luodaan. Niinku. Mutta ei mennä näihin politiikkajuttuihin. Siis ihan oikeesti niitä pyörittää idiotit. Ihan sama ketä äänestät. Äänestäviin menee vaan sellaisia, jotka on jo idiootteja, hulluja. Suuntaan että toiseen. Ei ole niinku kultaista keskitietä löydetty tässä Suomen politiikassa. Joo. Semmosia mielipiteitä siitä. Mitäs sit? En oo muuten vieläkään. Olen pahoillani. En ole vieläkään käyttänyt tätä teeveden teeveden keittämiseen, kun en ole juonut teetä näinä 3 päivänä. Kyllä se tapahtuu vielä. Joo. Nyt mä rupean syömään tota, koska mulla on oikeesti niin nälkä, että mä en jaksa tehdä mitään. Mulla on energiat vähissä, että pakko syödä nopeasti. Siihen toi on hyvä. Ja sit Nessulle. Mitä sä teit? Sä riehuit tän kanssa? Niin joo, sä tapoit tätä. Joo, Nessu terottaa kyntensä tohon. No just asusta se ilmeisesti riittää. Vaikka se on tuommoista pehmeätä mössöä toi. Mutta joo. Lopetellaan nyt. Tästä tulee vähän lyhyempi vlogi.
Oi hitsi, nyt kun mä oon alkanut editoimaan muuten näitä blogeja, niin se, että mä yhdistän kaikki yhdeksi isoksi tiedostoksi, ei ole ehkä niin hyvä juttu. Se on semmonen kaksipiippunen juttu, mutta joo, näitä tässä vielä harjoitellaan, niin eihän sillä sen. Jossain vaiheessa se tapa, oikea tapa löytyy ja sit mä rupean sitä käyttää. Se arkeistuu. Hei hei!